Noin, pitäisi olla nauhoituskin päällä. Ootas mä nyt tarkistan sen tuolta, että se nauhoittaa. Kyllä. No niin, eli Virtual Router Redundancy Protocol, virtuaalinen reititin. Eli tosiaan tällä nyt sitten luodaan se virtuaalinen reititin, joka pitäisi sitten antaa sen, että ei tule sitä ongelmia, jos joku yhteys katkeaa. Käystäänpäs toi esitystilaan tosta kohdasta. Meni oikeaan paikkaan. Ja se näkyy, pitäisi näkyy. Näkyyhän se teillä tuo esitys. No hyvä, hyvä, joo. Joo. Eli tosiaan tässä on nyt kuvallisesti esitettynä tämä tilanne. Eli täällä on nyt työasemat, johon on asennettu gatewayksi tästä verkosta 10.0.0.1. Ensimmäinen osoite gatewayksi. Tässä nyt ei ole laitettu, että mikä on maski, mutta tämä voisi olla kautta 24, eli 255.255.255.0 maskilla. Ja 256 osoitetta, voisi olla se verkko. Siellä on nyt kolme kappaletta reitittimiä, A, B ja C. Ja tähän nyt on asennettu sitten tämä VRRP, eli virtuaalinen reititys. Ja näin ollen jokaisella reitittimellä on IP. A-reitittimen IP-osoite on 2, B on 3 ja C on 4. Ja näistä kaikista reitittimistä on luotu nyt tämmöinen virtuaalinen reititin ryhmä. Ja tälle virtuaaliselle reititin ryhmälle on annettu nyt IP:ksi sitten 10.0.0.1, joka on nyt siis se gateway-osoite täällä näissä tietokoneissa. Ja jokaisella reitittimellä on sitten prioriteetti, VRRP-prioriteetti. Mitä suurempi se prioriteetti on, niin se on aina se master reititin, eli se, joka hoitaa sen reitityksen ja muut ovat sitten varalla. Eli tässä tapauksessa A-reitittimellä on annettu prioriteetiksi 200, B-reitittimellä on annettu prioriteetiksi 100 ja C:lle on annettu nyt prioriteetiksi 50. Eli jos nyt sitten kävisi semmoinen tapaus, että toi A-reititin lakkaisi toimimasta, sieltä tulisi joku vika, sähköt menisi poikki tai jotain muuta vastaavaa, niin seuraava korkeampi prioriteettiarvo, eli tässä tapauksessa toi P-reititin, ottaisi sitten reitityksen haltuun ja näin ollen reitytysosoite siirtyisi tälle P-reitittimelle. Eli kaikki liikenne kulkisi silloin tämän P-reitittimen kautta. No, jos sitten tapahtuisi semmoinen, että P-reitittimellekin tulisi jotain, niin osoitehan sitten siirtyisi tälle viimeiselle C-reitittimelle, joka sitten viimeisenä sitten tässä reitittimen ryhmässä ottaisi haltuun tämän reitytysprosessin ja reitittäisi liikenteen taas sen internetin suuntaan. Eli se on liikkuva nyt toi virtuaalireititin ryhmän reititysosoite. Eli näin ollen se on aina sillä, millä on korkeampi prioriteetti. Ja näin ollen, jos nyt sitten kävisi niin, että nämä reitittimet korjaantuisi ja tulisivat takaisin verkkoon, niin se palautuisi sitten tänne A-reitittimelle tämä virtuaalinen reitytysosoite. Tässä tapauksessa toi piste ykkönen. Eli nämä ovat ne fyysiset osoitteet näille reitittimille ja tämä reititin ryhmän virtuaalinen reititysosoite on sitten tämä piste ykkönen. No, katsotaan, minulla on tässä seuraavana sitten vähän koottuna listaan siitä, mitä tämä nyt sitten tekee. Eli se luo sen aktiivisen varayhteyden reitittimelle. Eli
Aina on joku reititin käytettävissä, kun sillä on se fyysinen ja virtuaalinen IP-osoite. Eli se virtuaalinen IP-osoite matkaa aina sille aktiiviselle reitittimelle. Ja tosiaan prioriteettiarvo on nyt sitten tätä luokkaa 1-255, ja se, jolla on korkein arvo, eli se on se masteri. Mutta tietysti ehkä näissä prioriteettiarvossa ei niitä kannata näitä pienempiä eikä kaikista isompia käyttää, vaan jotain sitä väliltä, niin sitten on helpompi, jos sitä tarvii, joskus sitä konfista vaikka muutetaan, niin sitten voi katsoa, että kumpaan päähän nyt laitetaan sitten parempaa reitintä, eikä jos on vaikka edellisessä kuvassa on ne 3 reitintintä ja sitten ne on 5 vuotta siinä pyörinyt ja sitten ostetaan uusi reitinti, jossa on uusia ominaisuuksia, niin jos me ollaan otettu sille masterille se ykkönen käyttöön siellä, niin eihän me voi sitten enää tälle uudelle reitittimelle ottaa pienempää numeroa, vaan pistetään sinne, tai siis niin 255, niin ei voi ottaa sitä, vaan kannattaa valita se, tai vaikka sitä keskiväliltä 100 ja 200 väliltä ne arvot, niin sitten on siellä varaa kumpaankin suuntaan sitä kasvattaa, jos siellä tulee uusia reitittimiä. Sehän ei ole väliä, vaikka ne olisi 150, 151 ja 152 ne reitittimet priorisoitu, mutta joku tämmöinen pieni väli kannattaa niihin jättää. Eli tosiaan varareitittimiä voi olla siellä useitakin, mutta mä luulen, että käytännössä 2, maksimissaan 3 ehkä on semmoinen käytännön homma, koska aina laitteet maksaa, niitä ylläpito maksaa ja mitä nyt on noiden verkkojen kanssa ollut tekemisissä, niin vuosia, niin kyllä ne viat aika harvinaisia kuitenkin ovat. Mutta onhan se tietysti ikävä, jos se tulee sattuu kohdalle. Master, eli se, joka on se masteri, joka hoitaa sitä reitysprotokollaa, niin se lähettää muille tämmöisiä Keep Alive-paketteja, jolla se ilmoittaa sen, että hän on nyt sitten se masteri. Ja Keep Alive-paketit lähetetään niin multikasteina, multikasteina tosiaan, eli ne menevät kaikille reitittimille multikastina, eli kaikki ne saa sitten yhtä aikaa sieltä ne Keep Alive-paketit kerran sekunnissa. Tätäkin voi tietysti säätää. Ja jos ei se varareititin saa niitä paketteja, eli se ei saa sitä pakettia, joka kertoisi sen, että se masteri on hengissä ja tekee sitä aktiivista reititystoimintaa, niin seuraavana prioriteettiarvossa oleva ottaa itselleen sen masterin roolin ja ottaa käyttöön sen niin IP-osoitteen, joka on määritelty sen virtuaalisen ryhmän reititysosoitteeksi. Eli niin kuin siinä äskeisessä esimerkissä, niin se piste ykkönen. Ja se rupeaa sitten ilmoittamaan verkkoon, että hänen kauttaan nyt sitten reititys kulkee. No, niin kuin tuossa oli, tuossa tuo Keep Alive-paketti lähetään multikasteina. Ja multikastihan menee nyt sitten jokaiselle koneelle siellä segmentissä. Ja ne saavat sieltä noin toiset reitittimet sen tunnisteen. Ja niissä on VRID-tunniste näissä reitittimissä, jolla ne tunnistetaan toisistaan. Ja useita ryhmiä voi luoda. Eli niin kuin äskeisessä oli se yksi reitityryhmä siinä esimerkissä, niin voi luoda useita reitityryhmiä. Ja niissä voi olla samoja tunnisteita, mutta käytännössä ei kannata käyttää, koska voi tulla sitten ongelmia niiden tunnisteiden kanssa, että mitä ne sitten on. Eli aina kannattaa se tunniste valita sen mukaisesti, että se niin kuin kertoo mitä me tehdään. Kyllähän tehän voitte nyt sitten, kun konfaatti jotain laitetta jossain, niin kyllähän te tiedätte, mitä te olette tekemässä, eli vaikka asennatte minkä tahansa siihen tunnisteen, mutta sitten kun joku tulee sitä 2 vuoden päästä katsomaan, että tätä pitäisi muuttaa tai tehdä jotain muuta, niin se on ihmeessä, että mitä sitä nyt tarkoittaa. Eli aina jos tehdään jotain tunnisteita, niin valitaan mahdollisimman
semmoinen tunniste, joka kertoo mahdollisimman paljon, mitä se tekee, minkälainen tämä verkko on, millä tavalla tässä asioita reititetään eteenpäin. Ja muutenkin annetaan niitä nimiä ja muita sinne, koska sit juuri sitä vian selvitystä varten on hyvä olla mahdollisimman selvästi asiat tehtyinä, jotta se on nopeata. Tosiaan multicastista tuosta vielä lisää tuossa alalla. Eli multicasti lähetetään samassa aliverkossa, samassa IP-osoitteissa. Eli miten se, jos on yksi C-luokka, 256 osoitetta, niin se lähetetään kaikille siinä C-luokassa oleville, mutta ei lähetetä IP-verkkoihin, joihin pitää reitityttää. Eli jos on niin kaksi C-luokkaa, ne on reititetty keskenään, nehän ei muuten keskustele toisenaan, jos on kaksi C-luokkaa, jos ei niitä ole reititetty keskenään. Niin näin ollen siihen tarvitaan multicast reititys, jos tarvii multicastikin lähettää muihin verkkoihin. Eli tämmöinen multicastista pieni tässä välissä. No, tässä mitä nyt on käyty tätä VRP-yhteyttä, niin näyttää aika pitkälti, miten siinä vyössissä VRP-yhteys rakennetaan nämä asiat. Ja tuossa seuraavassa kalvossa on nyt sitten siitä, miten sitä vyössissä asia tehdään. Muissa laitteissa asia menee samalla lailla, mutta siinä voi olla pieniä eroja, millä tavalla se sitten sinne konfataan. No, vyössissä, kun tehdään tämä VRRP, niin siellä tarvitaan ensinnäkin se portti, mitä se koskee, eli se interface. Tuossa näkyy esimerkissä, tässä nyt on aseta High Availability VRRP-ryhmä nimellä For Interfacein Ethernet 0. No sitten annetaan VRID sille, eli se tunniste, millä tunnistetaan tämä virtuaalinen gruppi. Ja eli tässä tapauksessa se on numerolla 10. Ja sitten annetaan se IP-osoitealue, mitä tämä koskee, eli se tässä nyt se reititysosoite on annettu tuohon 1920.2.1/24, eli tuolla maskilla on nyt sitten annettu se reititysinterfeisin osoite, se virtuaalinen osoite, jota kautta reititys sitten kulkee eteenpäin. No, VRRP priority on asennettava, jotta se valinta voidaan tehdä, eli mikä on nyt tämän reitittimen numero, se on tuossa sitten asennettuna, eli tälle yhdelle reitittimelle pitää antaa aina se oma prioriteetti, ja se annetaan sitten tuolla tavalla se prioriteetti. Ja niin kuin äsken oli se, että korkein numero on se, joka sitten reitittää. No, tuossa on sitten siitä lisää asiaa löytyy tuosta. Katsotaan tuossa, mihin se avautuu. Pitäisi avautua täällä olevalle. Tänne, mutta ei näköjään avautunutkaan. Otetaan uusiksi. Otetaan se hetkinen. Täytyy varmaankin. No, nyt se avautui siinä. Elikkä myös siinä, jos siinä sitä tekee, niin löytyy tosiaan tästä se ohje tämän korkean käytettävyyden takaamiseksi. Löytyy tästä ohje. Eli siinä on se minimikonfis, mitä pitää tehdä. Tuolla sitä voi kokeilla, että se on päällä. Näkyy state masterina. Osoitteisto annetaan tuolla tavalla. Discipline, jos jotain osoitteita pidetään pois. Priority. Ja sitten voi tehdä näitä gruppejakin. Ja nyt näkyy, että tuolla voidaan sitä sitten katsella. Eli tästä löytyy tosiaan se siihen ohjeet, miten sitä tehdään ja millä tavalla
konfataan. Sitten löytyy globaali niin, optiointa, niin, mutta niin kuin täällä sanotaan, useissa tapauksissa ei näitä sitten tarvita, vaan se riittää tämä asia siihen konfiksen tekemiseen. Mutta jos sitä nyt sinne voisi tekee, niin tuossa nyt on sitten se ohje sitä varten. No, seuraavana on tuossa sitten, miten siskolla asia hoidetaan. Eli tuossa on nyt näkyy kaksi kappaletta reitittimiä kytketty yhden kytkimen välityksellä. Näille on annettu virtuaali IP, VIP 10.10.1 ja fyysiset osoitteet masterilla 3, backupilla 2. Ja tuossa on tuo linkki, johtaa nyt sitten sivulle. Hetkonen, se on tuo. Ja menee sitten tämmöiselle sivulle. Eli millä tavalla on rakennettu nyt sitten siskolla tämä asia. No, vastaavasti täällä on annettu, menty interfeisiin. Interfeisillä on osoite, tässä tapauksessa 3, eli tuolla. Sille on annettu interfeisille VRRP-ryhmä 10 IP:llä tuolla reititys IP:llä. Ja vastaavasti tuolla on sitten R2, eli toi R1, toi R2, vastaavasti siellä on otettu interface 0, asennettu sille IP2, ja sama VRRP-ryhmä, sama IP, niin näin ollen siinä on virtuaali IP syntynyt. Ja tuolla komennolla on voitu sitten tarkistaa, näytä VRRP, se näyttää virtuaalisen IP-osoitteen, virtuaalinen MAC-osoite, josta nähdään nyt sitten, että täällä myös täällä R2 on toi sama virtuaalinen IP-osoite ja myös sama MAC-osoite, koska se menee sillä MAC-osoitteellahan liikennöinti toimii siellä verkkotasolla, niin näin ollen pitää olla se sama MAC-osoite kummassakin. Ja sitten se lähtee levittämään sitä MAC-osoitetta, että tätä kautta se reititys kulkee, se joka on sitten masterina. Ja tässä, niin kuin tässä nyt nähdään sitten prioriteetti, seuraavana sekunnin interface time, ja master router on nyt sitten 3. prioriteetti 100:lla, ja nähdään, että sekunnin välein ja down intervalli on 3.6 sekuntia. Ja tuosta nyt nähdään sitten, että tämän reitittimen tila, mikä se on, ja nähdään, että se on masteri tuossa IP:ssä ja group-osoitteessa tuo. Ja toisessa backup-reitittimessä se sanoo sitä, että se on sitten backup. Masteri löytyy tuosta osoitteesta ja group on tuo osoite. Ei tällä tavalla voidaan sitten siskossa se tehdä. Tuossa on tuollainen track, millä voidaan sitten tarkistella sitä, että mikä siellä on päällä, jos halutaan jollain toisella ohjelmalla sitä tarkistella. Ja tuosta voi katsoa, tuossa on vielä lisää asiasta, mutta yksinkertaisuudessaan menee siskolla tuolla tavalla se konfigaation tekeminen. No, seuraavana mulla on tuossa sitten, miten asia tehdään, Juniperin esimerkki asiasta. Eli tässä on 3 kappaletta reitittimiä, jotka on kytketty internettiin. Eli tuolla on reititin A. Giga 1 on sitten sisäverkko 10.110 kautta 24. Ja internetin suuntaan oleva reitti 10.130. Tuolla on tämän verkon ykkönen, IP1, samoin täällä on tämän verkon ykkönen, tämän verkon kakkonen on tuolla päässä, ja täällä reitit, tämä pitäisi olla reititin B, tämä sen vaiheen kohta,
reittimessä B, vastaavasti tämän verkon IP2 on täällä G0 ykkösessä, ja täällä on sitten 1.4 verkko, ykkönen ja kakkonen tuolla G2:ssa. Ja täällä yksi reititin, jossa G0:ssa on sitten IP3. Eli ykkönen, kakkonen ja kolmonen ovat kytketty tähän verkkoon. Ja millainen Juniperin sitten verkko siitä on syntynyt? Niin, tuommoinen verkko on syntynyt siitä tosiaan se sama, mikä tuossa kuvassa oli. Ja täällä on nyt sitten konfattu sitä tällä tavalla, otetaan vähän isommaksi näkyy. Eli ihan samalla lailla on nyt sitten asennettu sinne se virtuaaliosoite, tässä tapauksessa VRR Group 1 virtuaaliosoitteella 254, eli tässä on otettu se viimeinen osoite prioriteetti, ja mitä sitten se interface se koskee, ja sille on annettu vielä priority costi sille interfaceille. Ja kaikki nämä nyt on koskenut tätä G001 porttia, jossa on nyt sitten toi sitten osoitteena. Eli se oli siinä, jos katsotaan tätä kuvaa vielä, eli 111 osoitteessa, eli tarkoittaa tätä näin. Se muuttuu. Ja tuolla on sitten annettu vielä routing option, eli staattinen reititys 000 kautta nollalla, next hop 10.1.3.2, eli 10.1.3.2, eli tuo internetin suunta, eli siellä on nyt ollut sitten asennettu staattinen reititys, eli kaikki mahdolliset, mistä ei tiedetä missä ne on, tuupataan tähän suuntaan tuonne internetissä. Eli interfeisi asetettu eka, IP-osoitteet sinne kumpaankin interfeisiin. Tuolla nähdään, että tosiaan 1.1 tonne ja 3.1 tai 1.1 tänne puolelle ja 3.1 tonne puolelle. Ja sitten se asennettu sinne se kroppi. Gruppiosoite ja sitten annettu priorite, eli tälle annettu, niin kuin tuossa sanotaan, niin on korkeampi kuin sille P-routerille. Ja seuraavaksi on asetettu sitten, niin mikä on sitten sen priority-arvo tässä groupissa. Ja sitten on, että se kaikki paketit lähetetään siihen suuntaan. Ja sitten viimeksi asetettu staattinen reitys internetin suuntaan. Ja so interface kertoo sitten nämä samat asiat. Kyllä tuota. Vastaavat komennot on sitten sille P-reitittimelle lisän toiselle puolelle asennettu se virtuaaliosoitteet, virtuaali group sama ja sitten IP:t näille niin porteille. Ja sinnekin on asetettu samalla lailla se staattinen reitti sitten kohti internettiä, eli tässä tapauksessa tuonne on asetettu se staattinen reitti sinne internetin suuntaan. Ja step by stepinä tuossa samat asiat, ja tuolla näkyy miten se tekee. Ja nyt sitten, ja mitä sitten on asetettu sinne reittitimelle C, eli sinne tuon alalla olevalle reittitimelle, niin 000, eli siihen interfaceille asennettu nyt sitten, joka on siinä keskellä, ja niihin muihin päin menevälle interfaceille asennettu sitten IPX.3, ja näin ollen, no, ootan, kun se aina vaihtuu toi. Täytyy vähän sitä muuttaa. Noin. Ehkä sitten se ei muuta sitä. Eli ei tosiaan tämän reitittimen
G0 nollalle on asennettu IP113, eli tuo osoite, ja sinne on annettu staattinen reitti nyt. Nyt sitten tälle reitittimelle annettu staattinen reitti, eli kaikki reititys suunnataan internetin suuntaan, ja next hoppina on se 11254, eli se näille reitittimille annettu näkyy nyt sitten tuossa kohdassa, eli tämä virtuaaliosoite 254. Eli kummallakin on tämä, nämä on samassa ryhmässä, nämä ovat samassa ryhmässä kummatkin, ja niillä on se virtuaalinen osoite 255. Tästä verkosta 10.11.254 näille. Nämä on samassa ryhmässä, ja ne vai jakavat sen virtuaaliosoitteen, joka on annettu tänne staattiseksi reitiksi. Mä vielä vähän muut lisään ne tähän kuvaan, niin se ehkä kertoo sitten paremmin, niin ennen kuin mä laitan sen jakoon. No siinä oli tosiaan Juniperillä tämä asia tehtynä. Ja katsotaanpa seuraavana sitten, miten se tehdään sitten Extreme XOS:ssä. No ihan samalla lailla, tuossa on nyt link, sivu siitä ohjesivusta, missä lähtee tekemään. Eli ensimmäinen siellä pitää luoda sitten virtuaali... No oho, hups. Eli eka luodaan sitten VLAN, virtuaalinen verkko, joka sitten palvelee sitä VRRP:tä routerilla VLANille. Ja VRRP:lle IP-adressi, IP-osoite pitää antaa sille VLANille ja tälle VRRP:lle versio interfaceille, eli mikä se on se versio siinä. Ja router instanssi pitää nyt asentaa sitten, eli mikä on se virtuaalinen osoite sinne. Ja sitten pitää se virtuaalinen osoite antaa ja sitten myös niin pistää se päälle se VRRP-prosessi siellä. Ja backup routeri sitten pitää tehdä vastaavalla tavalla. Ja niin kuin tuossa sanotaan, että nimen pitää olla sama kuin siinä ownerissa. Tässä nyt puhutaan ownerista, joka tarkoittaa sitä samaa kuin se masteri tässä tapauksessa. Eli IP pitää olla asennettuna. Ja sanotaan, että tämä osoite pitää olla eri kuin siinä asennettu sinne master-reitille, ja näinhän se pitää olla, niin kuin nähdään siinä esimerkissä, eli eri IP-osoite niillä reitittimillä, jossa se interfeisi oikeasti on. Mutta pitää olla samassa subnetissä, eli samassa C-luokassa tai pienemmässä tai isommassa. Ja vastaavasti sinne pitää se router-interfeisi, ja laitetaan sitten se value priority sinne kohdalleen ja asennetaan se VRP router IP-osoite, joka sitten palvelee niitä kaikkia. Ja sitten se laitetaan. Ja niin kuin tässä sanotaan kolmantena kohdalla, niin se VRP router IP-adressi on se default gateway niissä kaikissa. Ja tosiaan tuosta löytyy sitten se komennot, mitä siellä Extremeissä tehdään, eikä tästä löytyy se ohje. Eli eka se virtuaalilani tehdään. No, siitä nyt ei paljon löytynytkään ohjeita. Se menee täältä. Näitäkin ei ole kauhean tuota löytyy se virtuaalilani lisää. Eli täältä config, miten sitten se virtuaalilani tehdään. Tuolta Configure Widget. Createin VLAN löytyy tuosta kohdasta. Eli create VLAN nimi, niin sillä se sitten tulee sinne. Eli tolla tavalla VLANit sinne. Ja IP-adressi pitää antaa sille VRP VLANille.
Confrogian version support, eli tuo kohta. Eli config vrp VLAN nimi vridllä. Ja toi on se versio mitä halutaan käyttää. Ja sitten tuolla on se routeri interface, miten se routeri tehdään, create vrp VLAN. Eli lähinnä tätä sillä tarvitaan create vrp, eli luodaan se instanssi VLANille, mille virtuaaliselle VLANille se luodaan nimellä ja ID:llä sitten, eli mikä sillä annetaan sitten nimeksi ja ID:ksi. Ja sen jälkeen sitten instanssia, create VLAN, eli toi on lähinnä VLAN nimi, vrid, router instanssi, eli tuommoinen komento siihen kohtaan. Ja sitten tuossa on sitten IP-osoitteen asentaminen, config VLAN, VLAN nimi ja se VLAN idllä, idlle add IP-adress, eli mikä on sitten IP-adress. Ja asennetaan tosta. Ja tuossa on sitten, ei se mene samaan paikkaan uudestaan. Ja routeri intense, ja se lähetetään enable vrrp. Ja sitten se voi, jos halutaan jotain tiettyä, niin sen voi lisätä noin perään. Mutta enable vrrpllä pitäisi lähteä sitten käyntiin. Ja vastaavat sitten sille backup-routerille, niin siitä se pitäisi tosiaan lähteä käyntiin. Eikä tuossa löytyy ohjeet, miten se VRP tehdään. Ja sen kannattaa muistaa tämä alussa oleva kuva. Eli virtuaalinen ryhmälle annetaan se IP, joka menee niihin tietokoneille. Ja sitten näillä virtuaalireitittimillä on sitten fyysiset osoitteet eri malliset. No mä näytän tuossa seuraavana vielä sitten. Katsottiin tätä silloin, eli spanning treetä katsottiin silloin yhdessä vaiheessa, eikä tämä on se yksi verkko, mitä mä silloin joskus on tehnyt, niin tässähän nyt on käytössä kanssa sitten vastaava asia, eli saadaan sitä reititysprosessi siirtymään jommalle kummalle näistä silloin tarvittaessa. Ja miten se on nyt sitten käytännössä hoidettu, niin tuossa on confis sitten noista pääreitittimen confis. Eli nyt nähdään, että tuossa esimerkiksi nyt sitten IPt, niin VLAN 10, otetaan sitten vähän pienemmäksi näkyy, vaan pelkästään tuo VLAN 10 ei ole sitten liikaa näkyvissä, ne ei sekoita asiaa. No. Eikö siinä näkyy VLAN 10? Eli siinä näkyy eka, että siinä on asennettu IP-osoite tälle virtuaaliselle VLANille, eli toisessa on .2, toisessa on .3. Toi helppää adressi tarkoittaa sitä, että se siirtää DHCP-käsky tai DHCP-pyynnöt, jotka tulevat työasemilta tuommoisille servereille, joka tarjoaa sitten sitä DHCP-osoitetta. Ja seuraavaksi siinä on asennettu sitten se standby IP, eli Siskolla asennetaan tälle standbyna se niin VRRPn reititysosoite, eli tässä tapauksessa kummassakin reitittimessä se on .1. Ja nähdään, että prioriteetti toisessa on 105 ja toisessa on 110 prioriteettina. Ja näin ollen
Ja tuo preempti vaan tarkoittaa sitä, että se niin kuin, lähettää niitä tietoja näiden välillä. Eli IP-osoitteet on näissä erit, maski on sama ja standby IP kertoo nyt sen oikean reititysosoitteen, mikä on. Eli ihan vastaavalla tavalla kuin nyt oli sitten tässäkin. Tai oikeastaan toi kuvaa nyt enemmänkin tätä tilannetta. Eli on asennettu se virtuaalinen IP ja on sitten oikeat interfacein IP kummassakin reitittimessä, jolloin se pystyy niiden välillä sekä masteri, niin se on silloin tämä virtuaali IP ja backup odottelee täällä, että ottaako se jossain vaiheessa asian käyttöön vai ei. Eli tässä nyt lyhykäisyydessään tosiaan tämä VRP sinänsä ei mikään hankala homma ole, mutta se vaan täytyy nyt sitten asentaa niihin kytkimiin siellä, kun sitten teette sitä asennusta, niin asennatte ja katsotte millä IP:llä, mikä on se VRRP-ryhmä teillä, valitsette siihen ryhmälle sen IP:n tai kun teillä on se IP-ryhmä siinä, niin valitsette siihen IP:n ja sen jälkeen laitatte ne eri IP sitten niihin interfaceille ja sitten sille ryhmälle nyt sitten se virtuaaliryhmälle se ryhmän IP:lle se, joka tulee sitten niihin työasemiin IP:iksi. Eli sinänsä ei kovin monimutkainen, mutta ehkä siinä joutuu vähän sitä suunnittelemaan, millä tavalla se tehdään. Sehän nyt lähtee siitä, kun valitsette eka sen virtuaalisen LANin, minkä te olette tehneet, niin siihen virtuaaliselle LANille vaan asennetaan sitten kaksi kappaletta niitä reitityksiä, jolla sitten mennään eteenpäin. Eli tilanne lähinnä, no ei se nyt ihan ehkä, no periaatteessa jo vastaa tätä tilannetta, että täällä voisi, tämä internetti voisi olla se vyössi, ja tässä nyt voisi olla ne kaksi kappaletta niitä kytkimiä, mitä siellä on, jotka ovat kytkettyne sinne vyössiin, niin näille luodaan nyt sitten se yhteinen ryhmä, jolla on se yhteinen reititys IP, ja näillä on sitten omat IP:t niissä VLANeissaan. Ja VLANeissa on sitten eteenpäin se staattinen reititys kohti sitä vyössiä, niin sillä tavalla se lähtee se tehtävä tästä ratkeamaan. Mutta joo, onko herännyt jotain kysymyksiä tässä vaiheessa? No joo, eipä siinä. Sitten voitte ryhmissä taas jatkaa eteenpäin näitä tehtäviä ja huomenna oli sitten tehtävien tekemistä, mä muistan, no joo, ja perjantaina käsitellään sitten sitä tehtävää, mikä tulee nyt siitä kirjasta, niin mä perjantaina vähän kerron tarkemmin, miten asia tehdään sitten, että kaikki pystyy sen tekemään, koska tosiaan yksi kappaletta on vaan niitä virtuaalisia, tälläkin tavalla virtuaalisia kirjoja, niin meidän täytyy vähän tehdä semmoista suunnitelmaa, että kaikki pystyy sen tosiaan sitten tekemään ne tehtävät sen kirjan perusteella, mutta ne on sitten perjantaina ja katsotaan perjantaina sitä tässä samassa linjassa. Ja perjantaina se olikin sitten, monessa aika meillä oli perjantaina, mä teen siitä taas, eli se on sitten niin kuin 11.15 perjantaina samassa linjassa.